Moi! Moi! Mikäs täällä on nyt työvaihe? No nythän tässä työvaihe on tämmönen siirtopumppu. Akulattelinen. Akuttelinen, joo, joku tällainen. Nää on tässä niinku työvaiheena. Jeulassahan alkaa olemaan ja odottaa, että saa öljyt koneeseen. Ja sähköä. Ei muuta kuin avaimesta. Noniin. Lähellä ollaan. Lähellä, mutta niin kaukana. Silloin tällöin käy just tunnin ehkä neppailee pari tässä. Niin hirveästi etenee. Aina jotain. Jotain eteenpäin. Nythän tää alkaa näyttää jo vähän siltä, että jotain on tehty. Jaha. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä suunnitellaan vähän semmoista nostorautaa, että millaisen siihen rakentaisi. Ketjulla se on vähän huono, kun se vedättää noin nostolenkit vähän toisiinsa. Vähän vinoon. Se suoraan nostoon. Niin kyllä. Niin siis tää mottihan lähti pois sen takia, kun mun onnistui kurkkaa tästä pakopainenipasta kierre. Vähän tämmönen pikkukierre työllistää nyt. Enkä mä tiedä, onko se tiivis vieläkään, mutta kun se niin tuntuisi sinne semi tiukaksi menevän, niin tiukkahan se on sieltä sovittaa pois. Oliko? Onhan se aika tiukka, että sit joutuu vähän sille monessa stagessa tuolle nostaa ja laskee. Mietin, että jos laittaisi ihan laatikon kanssa takaisin. Onko se liian optimistista ajattelua? En mä usko. Miksei se menisi laatikon kanssa? Niin, eihän se olisi kuin joku 80 kiloa lisäpainoa. Kyllä toi nosturi pitäisi sen verran jaksaa. Onhan se 2 tonnia. Aito. No Aino Kiina tuote. mä nyt ehkä hieman epäilen 2 tonnia, mutta kyllä se nyt No tunkki on iso, mutta 500 kiloa, Niin, 600 kiloa. Nythän se on tossa 1,5 tonnista vipu. Mitä mä lähtisin ainakaan niinku uskaltaa koittaa nostaa, että Ei kans yhtään luottaa. varoitusteksti. Varoitustekstiä vois kuvata. Sehän on klassisen hieno. Failure to obey these warnings may result in cause of damage toininge. Mitä vittua? Joo. Joo. Sitä ei kannata yrittää edes lukea. Mun pitää ottaa nämä pakosarjat tästä irti, että mä saan laatikon nämä välipakosarjat. Sen verran joutuu tässä. Nää mahtuu olemaan laatikon kanssa kyllä tässä paikallaan, mutta Ei mahu laatikko paikalleen, jos laatikkoa pitää työntää tosta, niin nää on pikkasen edessä näin. aivan. Mutta ei se oo ku nämä panna tästä auki ja ottaa tän nahtimen tästä pois. Mukaan pulteja tuolla kiinni. Ihan kaikkea ei voinut suunnitella. Ehkä sit se evoluutio 2. moottorissa sitten. Joo. Vai 3. Tää taitaa olla 2 nyt. Eli 3 on vähän tehdä paremmista siitä. Asiat nyt käynyt vaivaa jo nyt. Ei kyllä sitä heti tossa omaakin autoa kasaillessa niin tullut jo ideoita, että mitä niinku tehdä toisin ja erilaisia sitten vaikka seuraavana vuonna tai joskus. Ajellaan nyt noilla vaikka vuosia sitten. Joo. Mä luulen kanssa, että mä ajan tällä ehkä nyt sen aikaa. Mitäs toi on? Leima meni kylmäksi 2015, että siitä on jokunen vuosi aikaa, kun tuolla takana pilkottaa yksi toinen sininen VAG perheen auto. Kimin Golf, mitä me ollaan välillä. Se on hieman pidempään ollut kans työn alla. Tässä korissa meni leima pitkäksi vasta Toissa vuonna vissiin. 20. Ai, vasta. Mun mielestä. Koska mä kävin 19 leimaa sen Niin, juu. muistaakseni. Ei kun se oli 19,
Ei kun 20 joo keväällä, eli periaatteessa nyt se on ollut vuoden kylmä. Mä muistan, että oliko se just 19 vai 20 puolella, mutta se taisi olla just vuodenvaihteen jälkeen tammikuussa. Otit se 19, niin edellisestä korista koneen pois, vai oliko se 18? 18. Koska 17 me ajettiin vielä sillä. Itse asiassa 17 me ajettiin ennätykset sillä. Ja sitten 18. Paljon sulla oli engät? Mailille ajettiin 254. Okei. Okay. Se on aika. Ihan jees. Ja jees, semmosella semirikkinäisellä. Oliko se vielä niillä ennakkovaivoilla? Joo. Siis siellä oli se vauhtipyörä irti. Aivan. Mutta mä luulin, että siinä on pumppuvika. Aivan. Mitä vauhtipyörä näyttää tässä, mutta tavallaan se kova puoli, missä on toi triggerikehä ja vauhtiteet on starterikehä, mikä niinku kiinteä osuus, niin se oli jotenkin päässyt irtaamaan siitä, niin se heitti sit ennakkoaina. Oliko siinä joku hitsaussauma vai mikä siitä on hallinnut? Vai? No, siinä on olevinaan niinku joku sauma, mutta eihän siinä periaatteessa niin ole mitään hitsausta, olisiko se joku lämpösovite sitten ollut. Niin joo. Mut nyt se oli kyllä hitsaantunut. Niin, kun se oli mennyt ees taas siitä. Vähän niinku friction weldingia. Joo, no sittenhän se tietenkin siinä kun edittiin sit vikaa silloin, että missä se vika on, niin siinähän syntyi sitten öljypaineongelma. No, vauhtipyörä saatiin kuntoon, se vika löytyi, auto saatiin käyntiin, se kävi normaalisti, mutta öljynpaineita ei ollut. Sitten alettiin sitä etsiä seuraavaksi. Sitten otin rungolaakeri pukin auki ekan siitä, niin jaa, täällä on tämmönen hyvin jännittävän näköinen liuska. Punainen ja vähän niinku pyörehtänyt. Okei. No tässä se öljypaineongelma meillä on. Sitten seuraava pukki auki, niin sehän tuli palasina alas. Aina sulla oli pukki poikki? Juu. Joo. No se tuli palasina alas ja totesin, että no, eiköhän tää moottori on nähty jo siinä vaiheessa, että ehkä laakerivairu on muuten selvinnyt, mutta... Onko tää nyt kuitenkin se sama lohko vielä? Ei. Ei oo. Sieltä lohkosta otettiin silloin kannet irti ja kaikki mitä tarvittiin, pumppuja, irto-osat, mitä nyt näki tarpeelliseksi. Mä hommasin tämmönen 2004 motini. Siihen meni nyt kannet uusiksi. Siihen hiottiin nokat, upotettiin venttiileet, millin lisänostoa ja tuliko 20 astetta nokillekin lisää. Ja. Eli pitäisi olla ehkä hengittävämpi kone. Ja mitäs muuta me vielä tehtiin? Pikkirikkisen vähemmän ruttua, jos venttiilit on syvemmällä. No juu, venttiilit on joo. Jos 4 venttiiliä on siinä palotilassa syvemmällä millin verran, niin kyllähän se pakosti laskee ruttua koneesta. Sitähän en tiedä kuinka paljon, mutta... Joo, alakerta oli tasapainotettavana siellä Hemin Motorsilla sitten ja... No siinä ne melkein onkin, mitä tälle tehtiin muutoksia. Sisäisiä muutoksia. Sisäisiä muutoksia. Ulkoisia sitten onkin vähän. Ulkoisia nyt on. Mä oon tästä tommosen... Joo. Asensin tommosen... KDR Stake 3 turbokitin tähän. Lupas kyllä hirveästi, että on Bolt on, mutta ei se nyt ihan ollut. Vähän joutui tekemään muutoksia koriinkin, mutta hyvin vähän. Siellä. Pari tuntia rälläkän kanssa. Pari tuntia rälläkän kanssa ja heitsipillin kanssa, niin kyllä se siitä asettuisi. Jospa nyt kun se laittaa takas paikalle, niin se olisi viimeinen kerta, kun se joutuu pois ottamaan. Ainakin tälle vuodelle. Sä otit nyt sen irti jotain pikkuviimeistelyjä. Ei, siis mä otin ihan pelkästään tän nyt irti, että mä saan tän pakopainin nipan tähän paikalle. Ihan pelkästään sen. Ai saak, no. Koska mä en saa mitään tulppaa sinne, kun sieltä oli jengät mennyt. Niin sieltähän kaikki pakokaasu karkaa, niin sille oli tehtävä nyt jotain. Eli nyt sä sait ton korjattua, niin ei muuta kuin laatikko kiinni ja... Se on oikeesti vähän silleen, että mä ihan 100% takuuta aina itse tolle, mutta kyllä se tuntuu ainakin sinne tukavalta. Ehkä siellä pysyy. Sitten vaan laatikko kiinni ja takaisin koko komeus keulille. Niin.
se olisi tässä projektina. Katsotaan sitä sitten ehkä seuraavaksi. Joo.